Oppitunti 1. Ympäristön suojelu. Mikä on yksi pieni asia, jonka teet ympäristön suojelemiseksi? Minulla on aina uudelleen käytettävä vesipullo mukanani. Se on hieno tapa. Miten aloitit ton tekemisen? Tajusin, kuinka paljon muovijätettä olen tuottanut pulloista. On vaikuttavaa nähdä tällainen tietoisuus. Koetko, että sillä on vaikutusta? Kyllä, toivon, että kaikki tekevät pieniä muutoksia. Jokainen bitti on tärkeä. Mitä muita pieniä toimia teet ympäristön hyväksi? Käytän myös kangaspusseja ostoksiin muovisten sijaan. Nämä tavat ovat tärkeitä. Kiitos jakamisesta, Anna. Oppitunti 2. Suositellut lukemat. Mikä on artikkeli tai essee, jota suosittelisit muille? Suosittelen Brené Brownin Haavoittuvuuden voimaa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mistä on kyse? Se tutkii, kuinka haavoittuvuuden omaksuminen voi johtaa rohkeuteen. Miksi luulet sen resonoivan monien ihmisten kanssa? Se kannustaa aitouteen ja syviin yhteyksiin muihin. Oletko soveltanut mitään sen oppitunteja elämääsi? Joo, olen oppinut olemaan avoimempi suhteissani. Se on ihailtavaa. Kiitos suosituksesta, Anna. Oppitunti 3. Vaatteet, joissa on tarina. Mikä on vaatekappale, jonka takana on hieno tarina? Minulla on vintage-mekko, joka kuului äidilleni. Se on erikoista. Miten sait sen haltuusi? Äitini välitti sen minulle, kun valmistuin yliopistosta. Mikä tekee pukeutumisesta sinulle merkityksellisen? Se kantaa muistoja hänestä ja kaikista hetkistä, jotka jaoimme. Käytätkö sitä erityistilaisuuksissa? Kyllä, käytän sitä perhejuhlissa kunnioittaakseni häntä. Se on hieno tapa pitää hänen muistonsa hengissä. Oppitunti 4. Askeleet kohti suuria tavoitteita. Mikä on yksi pieni askel, jonka otat kohti suurta tavoitetta joka viikko? Omistan joka viikko aikaa uuden taiton oppimiseen. Kuulostaa tuottavalta. Mitä taitoa opit tällä hetkellä? Opettelen soittamaan kitaraa. Se on fantastista. Miten saat aikaa harjoitteluun? Varasin 30 minuuttia joka päivä. Johdonmukaisuus on tärkeää. Oletko huomannut edistystä aloittamisen jälkeen? Kyllä, voin nyt soittaa yksinkertaisia kappaleita. Se tuntuu palkitsevalta. Sen täytyy olla rohkaisevaa. Kiitos, että jaoit prosessisi. Oppitunti 5. Mukava välipala kulttuurista. Mikä on kulttuurisi mukava välipala, jota rakastat jakaa? Rakastan jakaa kotitekoisia empanadoja. Ne ovat herkullisia. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä ainesosia käytät? Käytän taikinaa, joka on täytetty lihalla, juustolla tai vihanneksilla. Kuinka opit tekemään niitä? Isoäitini opetti minua lapsena. Sen on oltava erityinen resepti sitten. Kyllä, se on siirtynyt sukupolvien kautta. Se tekee niistä vieläkin merkityksellisempiä. Kiitos jakamisesta, Anna.
Oppitunti 6. Oppimistavat. Mikä on tapa, joka auttaa sinua oppimaan uusia asioita nopeammin? Teen muistiinpanoja opiskellessani. Se auttaa minua muistamaan paremmin. Se on arvokas tapa. Miten järjestät muistiinpanosi? Luokittelen ne aiheittain. Se helpottaa tarkistamista. Oletko löytänyt tämän menetelmän tehokkaaksi? Kyllä, se on parantanut merkittävästi pidätystäni. Onko sinulla muita vinkkejä tehokkaaseen oppimiseen? Opetan myös muille sitä, mitä opin. Se vahvistaa tietämystäni. Se on hieno strategia. Kiitos, että jaoit oivalluksesi, Anna. Oppitunti 7. Viimeaikainen lahjakas kirja. Mikä on kirja, jonka annoit lahjaksi äskettäin? Lahjoitin Paulo Coelhon Alkemistin ystävälleni. Se on hieno valinta. Mikä inspiroi sinua valitsemaan sen? Kirja sisältää syvällisiä viestejä unelmien seuraamisesta. Miten ystäväsi reagoi lahjaan? Hän oli iloinen ja ilmaisi innokkuutensa lukea sitä. Se on rohkaisevaa. Oletko lukenut sen useita kertoja? Kyllä, olen lukenut sen useita kertoja. Joka kerta löydän jotain uutta. Kiitos, että jaoit niin huomaavaisen lahjan, Anna. Oppitunti 8. Latauspaikka. Mikä on paikka, johon menet, kun sinun on ladattava? Käyn usein paikallisessa puistossa. Se tarjoaa rauhallisen pakopaikan kiireisestä elämästäni. Kuulostaa ihanalta. Mistä pidät eniten puistossa? Raikas ilma ja puut auttavat minua tuntemaan oloni rauhalliseksi. Rakastan istua ja kuunnella lintuja. Voin kuvitella, kuinka rentouttavaa se olisi. Kävitkö usein? Yritän mennä joka viikonloppu. Se on erityinen pakopaikkani. Oletko tehnyt mielenkiintoisia havaintoja siellä? Kyllä, huomaan kuinka vuodenajat muuttavat puiston kauneutta. Jokainen vierailu tuntuu ainutlaatuiselta. On kiehtovaa, kuinka luonto voi tarjota mukavuutta. Oppitunti 9. Erityinen ruokalaji. Mikä on ruokalaji, joka muistuttaa sinua erityisestä henkilöstä? Ajattelen usein isoäitini lasagnea. Se tuo mieleen lämpimiä muistoja. Kuulostaa herkulliselta. Mikä tekee hänen lasannastaan niin erityisen? Hän lisäsi ainutlaatuisen sekoituksen mausteita. Se oli hänen salainen reseptinsä. Opitko tekemään sen häneltä? Kyllä tein. Ruuanlaitto tuntuu kuin jakaisi hetken hänen kanssaan. Miltä se maistuu, kun valmistat sen itse? Se maistuu aina paremmalta, kun kypsennän sen rakkaudella. Perheresepteillä on niin paljon merkitystä. Oppitunti 10. Taidon kehittäminen. Mitä taitoa haluat kehittää seuraavien 5 vuoden aikana? Haluan parantaa julkisen puhumisen taitojani. Se on erittäin tärkeää uralleni. Se on arvokas taito. Mikä inspiroi sinua valitsemaan sen? Osallistuin konferenssiin ja puhujat tekivät vaikutuksen. He olivat niin mukaansa tempaavia. Oletko ottanut askeleita kohti tätä tavoitetta?
Joo, liityin paikalliseen puhujakerhoon harjoittelemaan säännöllisesti. Tämä on ennakoiva lähestymistapa. Miltä tuntuu puhua muiden edessä? Olen hermostunut, mutta tiedän, että harjoittelu auttaa minua parantamaan. Kuulostaa siltä, että olet oikealla tiellä. Oppitunti 11. Tasaisemmat aamut. Mikä on pieni muutos, joka teki aamuistasi sujuvammat? Aloin valmistaa aamiaista edellisenä iltana. Se säästää aikaa aamulla. Kuulostaa käytännölliseltä. Mitä yleensä valmistelet? Teen yön yli kauraa. Ne ovat terveitä ja helppoja tarttua. Oletko huomannut eroja sen jälkeen, kun aloitit tämän? Kyllä. Tunnen itseni vähemmän kiireiseksi ja rentoutuneemmaksi aamurutiinini aikana. Se on ihanaa. Vähemmän stressiä aamulla voi muuttaa koko päivän. Nimenomaan. Se antaa positiivisen sävyn tulevalle päivälle. Kiitos, että jaoit tämän hyödyllisen vinkin, Anna. Oppitunti 12. Kovien päivien juhliminen. Mikä on tapa juhlia kovan päivän läpi pääsemistä? Hemmottelen itseäni mukavalla jälkiruualla. Se tuntuu palkkiolta. Kuulostaa ihastuttavalta. Mikä on suosikki jälkiruokasi? Rakastan suklaakakkua. Se on äärimmäinen lohdutusruokani. Onko sinulla erityinen rutiini juhlimiseen? Otan aikaa rentoutua, nauttia kakusta ja pohtia päivää. Se on terveellinen tapa käsitellä tunteitasi. Kyllä. Se auttaa minua vapauttamaan stressiä ja latautumaan. Kiitos, että jaoit ihanan tapasi juhlia, Anna. Oppitunti 13. Seikkailunhaluinen tuoksu. Mikä on tuoksu, joka saa sinut tuntemaan itsesi seikkailun haluiseksi? Tuoreiden mäntyjen tuoksu herättää minulle seikkailua. Se on mielenkiintoista. Mistä tuo tuoksu muistuttaa sinua? Tulee mieleen retkeilyretket perheen kanssa. Meillä oli monia jännittäviä seikkailuja. Ovatko nämä kokemukset herättäneet rakkauttasi luontoon? Ehdottomasti. Rakastan uusien polkujen tutkimista ja piilotettujen paikkojen löytämistä. Luonnolla on tapa herättää seikkailunhaluinen henki. Todellakin. Luonto opettaa meille niin paljon itsestämme. Kiitos, että jaoit seikkailunhaluisen tuoksusi, Anna. Oppitunti 14. Ystävyyssuhteiden pitäminen vahvana. Mikä on yksi asia, jonka teet pitääksesi ystävyyssuhteesi vahvana? Lähetän säännöllisesti huomaavaisia viestejä ystävilleni. Se osoittaa, että välitän. Se on kivaile. Miten ystäväsi reagoivat? He vastaavat usein arvostavasti. Se vahvistaa siteitämme. Oletko huomannut muutoksia ystävyyssuhteissasi tämän vuoksi? Joo, yhteytemme tuntuvat syvemmiltä ja merkityksellisemmiltä. On ihanaa, kuinka yksinkertaiset teot voivat vahvistaa ystävyyssuhteita. Nimenomaan! On tärkeää vaalia näitä yhteyksiä. Kiitos, että jaoit huomaavaisen lähestymistapasi, Anna. Oppitunti 15. Kausiluonteinen haju. Mikä on haju, jonka yhdistät suosikkikausiisi? Kukkivien kukkien tuoksu tuo minulle iloa keväällä.
Kuulostaa ihanalta. Mistä pidät eniten keväästä? Rakastan nähdä luonnon heräävän henkiin. Se tuntuu virkistävältä. Onko sinulla suosikkikukka, josta pidät? Kyllä, rakastan tulppaaneja. Niiden kirkkaat värit ovat niin iloisia. Näyttää siltä, että kevät on uusiutumisen kausi sinulle. Ehdottomasti, se inspiroi minua aloittamaan uusia projekteja. Kiitos, että jaoit vuoden ajan ilosi, Anna. Oppitunti 16. Perinteiden välittäminen. Mikä on perinne, jonka aiot välittää jonain päivänä? Haluan välittää perheeni tarinankerronnan perinteitä. Kuulostaa kiehtovalta. Miten tämä perinne sai alkunsa? Isovanhempani jakoivat tarinoita perhejuhlissa. Se sitoi meidät. Millaisia tarinoita jaat? Jaamme tarinoita esi-isistämme heidän kamppailuistaan ja voitoistaan. Ymmärrän, kuinka se luo vahvan perheyhteyden. Kyllä, se opettaa meille historiaamme ja arvojamme. Onko sinulla suosikkitarina, jonka muistat? Oppitunti 17. Iloinen laulu. Mikä on kappale, joka tekee huonosta päivästä paremman? Tykkään kuunnella Walking on Sunshine. Se kohottaa mielialaani. Se on klassikko. Mistä nautit siinä eniten? Positiiviset sanat ja pirteä rytmi saavat minut aina hymyilemään. Onko sinulla muistoja, jotka liittyvät siihen kappaleeseen? Kyllä. Pelasin sitä usein tiematkoilla ystävien kanssa. Lauloimme iloisesti mukana. Musiikilla on todella tapa parantaa kokemuksiamme. Kyllä, se on yksinkertainen tapa muuttaa mielialaani. Kiitos, että jaoit kohottavan kappaleesi, Anna. Oppitunti 18. Ikimuistoinen ääni. Mikä on lapsuuden muisti, joka on sidottu tiettyyn ääneen? Jäätelöautojen ääni tuo minulle hienoja muistoja. Se on nostalgista. Mitä muistat noista hetkistä? Muistan juoksevani ulkona ystävien kanssa aina kun kuulimme musiikkia. Oliko sinulla suosikki jäätelöherkku? Rakastin klassista jäätelökartiota. Se tuntui erikoisherkuttelulta. Nämä äänet ja maut luovat pysyviä muistoja. Kyllä, ne vangitsevat lapsuuden viattomuuden ilon. Kiitos, että jaoit ihastuttavan muistosi, Anna. Oppitunti 19. Onnellisuuden sääntö. Mikä pieni sääntö sinulla on onnellisemmalle kodille? Uskon siihen, että joka päivä on hiljaista aikaa. Se auttaa kaikkia rentoutumaan. Kuulostaa kivalta. Kuinka saat sen tapahtumaan? Valitsemme tietyn ajan. Puhelimet ovat pois päältä ja keskustelut sujuvat. Mielenkiintoista. Luuletko, että se parantaa perhesuhteita? Ehdottomasti. Se mahdollistaa syvemmät keskustelut. Jaamme tunteita. Mistä sinä yleensä puhut tuona aikana? Keskustelemme päivästämme ja tulevaisuuden suunnitelmistamme. Se on erittäin mukaansatempaava. Pidän tuosta ajatuksesta. Saatan kokeilla sitä. Entä viikonloput?
Oppitunti 20. Oppimiskulttuurit. Kuinka haluat oppia eri kulttuureista? Nautin perinteisten ruokien valmistamisesta eri maista. Se on hieno tapa aloittaa. Ruoka yhdistää ihmisiä, eikö niin? Kyllä. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan kulttuuristaan. Oletko kokeillut viime aikoina ruoan laittoa tietystä maasta? Tein italialaista pastaa viime viikolla. Se oli ihastuttavaa ja opettavaista. Mitä opit tuosta kokemuksesta? Opin heidän rituaaleistaan ja ruokailutottumuksistaan. Se oli kiehtovaa. Se saa minut uteliaaksi. Haluaisitko joskus käydä Italiassa? Oppitunti 21. Päivittäiset kysymykset. Mitä päivittäistä kysymystä kysyt kumppaniltasi tai perheeltäsi? Kysyn usein, mikä sai sinut hymyilemään tänään? Se kutsuu positiivisuuteen. Se on ihana kysymys. Se edistää iloista keskustelua. Kyllä, se auttaa meitä keskittymään hyviin asioihin elämässämme. Miten kumppanisi vastaa tähän kysymykseen? Hän jakaa pieniä hetkiä, jotka muuten saattaisivat jäädä huomaamatta. Tuo on kaunista. Sen on vahvistettava siteesi. Ehdottomasti. Se kannustaa kiitollisuuteen ja arvostamiseen. Pitäisi kokeilla sitä perheeni kanssa. Se kuulostaa arvokkaalta. Oppitunti 22. Merkittäviä matkamuistoja. Mikä matkamuisto merkitsee sinulle paljon? Rakastan pientä puista norsua Thaimaasta. Kuulostaa ainutlaatuiselta. Miksi sillä on erityinen merkitys? Se muistuttaa minua kauniista muistoista, jotka tein siellä. Mitä muistoja muistat, kun näet sen? Muistan vilkkaat markkinat ja paikallisten lämpimät hymyt. Nuo kokemukset kuulostavat hämmästyttäviltä. Tapasitko ketään erityistä? Joo, tapasin katukauppiaan, joka jakoi tarinoita elämästään. Tuo henkilökohtainen yhteys on korvaamaton. Palaisitko takaisin? Oppitunti 23. Perheen taidot. Mitä taitoja olet hankkinut perheenjäseneltä? Opin ompelemaan isoäidiltäni. Se on fantastinen taito. Miten hän opetti sinua? Hän oli kärsivällinen. Teimme pieniä projekteja yhdessä. Mikä oli ensimmäinen projekti, jonka sait päätökseen? Tein pienen tyynyliinan. Oli jännittävää lopettaa. Kuulostaa palkitsevalta. Ompeletko vielä tänään? Kyllä, teen lahjoja ystäville ja perheelle. Tuo on ihanaa. Isoäitisi olisi ylpeä. Oppitunti 24. Pysy uteliaana. Mikä auttaa sinua pysymään uteliaana? Luin erilaisia kirjoja. Ne avaavat mieleni uusille ideoille. Se on erinomainen käytäntö. Mistä tyylilajeista nautit? Rakastan historiaa ja tieteiskirjallisuutta. He inspiroivat minua. Molemmat tyylilajit tarjoavat ainutlaatuisia näkökulmia. Onko sinulla suosikkikirjaa? Kyllä, Yuval Noah Hararin Sapiens.
Se on ajatuksia herättävä. Olen kuullut hyvää kirjasta. Mikä vaikutti sinuun? Se tutkii ihmiskunnan matkaa. Se kannustaa pohtimaan tulevaisuuttamme. Kuulostaa kiehtovalta. Lisään sen lukemislistalleni. Oppitunti 25. Lohduttavat reseptit. Minkä reseptin teet mukavuutta varten? Valmistan kermaista kanakeittoa. Se lämmittää sydäntäni. Kuulostaa herkulliselta. Mitä ainesosia käytät? Käytän kanaa, vihanneksia ja mausteita. Se on yksinkertainen, mutta tyydyttävä. Miltä keittoprosessi saa sinut tuntemaan? Se on terapeuttista. Vihannesten pilkkominen rauhoittaa mieltäni. Mielenkiintoista. Jaatko sen yleensä jonkun kanssa? Kyllä, jaan sen usein perheen kanssa. He rakastavat sitä. Näen kuinka se tuo kaikki yhteen. Se on erikoista. Oppitunti 26. Ideoiden järjestäminen. Miten järjestät ideasi projektia suunnitellessasi? Käytän ajatuskarttoja. Ne auttavat minua visualisoimaan kaiken selkeästi. Se on älykäs menetelmä. Miten luot ajatuskartan? Aloitan keskeisellä ajatuksella ja haaraudun ala-aiheisiin. Oletko löytänyt tämän menetelmän tehokkaaksi suuremmissa projekteissa? Kyllä, se pitää ajatukseni jäsennellyinä ja keskittyneinä. Mitä työkaluja käytät mielikarttojen luomiseen? Käytän sekä paperia että digitaalisia sovelluksia. Jokaisella on etunsa. Tämä on tasapainoinen lähestymistapa. Onko sinulla suosikkisovellusta? Oppitunti 27. Tapojen muuttaminen. Milloin muutit tapaa ja tunsit olosi terveemmäksi? Aloin harjoitella säännöllisesti puoli vuotta sitten. Se on fantastista. Mikä motivoi sinua aloittamaan? Halusin tuntea oloni energisemmäksi ja parantaa mielialaani. Oliko mielestäsi haastavaa aloittaa? Kyllä, mutta asetan pieniä tavoitteita. Se teki suuren eron. Miltä liikunta saa sinut tuntemaan olosi nyt? Tunnen olevani vahvempi ja luottavaisempi. Se on palkitsevaa. Kuulostaa ihanalta. Onko sinulla suosikkiharjoitustyyppi? Oppitunti 28. Aterian yksinkertaistaminen. Hyvää iltaa, Anna. Miten yksinkertaistat aterioitasi kiireisinä päivinä? Luotan aterioiden valmisteluun, John. Se säästää aikaa viikon aikana. Kypsennän irtotavarana. Säilytän aterioita astioissa. Kuulostaa tehokkaalta. Suunnitteletko ateriat etukäteen? Joo, joka sunnuntai suunnittelen ateriani. Valitsen yksinkertaisia reseptejä. Tällä tavalla kaikki on järjestetty. Mitä reseptejä pidät parempana? Rakastan perunoita ja pastaa. Ne ovat nopeita tehdä. Voin lisätä mitä tahansa vihanneksia, joita minulla on. Se on käytännöllistä. Oletko ostamassa viikoittain ainesosia? Nimenomaan, teen luettelon ennen kauppaan menoa. Se auttaa välttämään impulssiostoja. Oletko huomannut muutoksia ruokavaliossasi?
Oppitunti 29. Lomaperinteet. Hei, Anna. Mikä pieni perinne tekee lomastasi erityisen? Nautin keksien leipomisesta perheeni kanssa. Se on hauskaa toimintaa. Kokoonnumme kaikki keittiöön. Kuulostaa ihastuttavalta. Onko sinulla suosikkievästeresepti? Kyllä, isoäitini suklaakeksejä. Ne ovat herkullisia ja nostalgisia. Koristeletko myös keksejä? Tietysti. Käytämme kuorrutusta ja sprinklejä. Lapset rakastavat sitä. Miten tämä perinne vaikuttaa lomaasi? Se tuo meidät lähemmäksi. Luomme yhdessä upeita muistoja. Mitä teet kekseillä jälkikäteen? Oppitunti 30. Keskittymisäänet. Hyvää iltapäivää, Anna. Mikä ääni auttaa sinua keskittymään työhön? Rakastan kuunnella pehmeää pianomusiikkia. Se luo rauhallisen ympäristön. Kuulostaa ihanalta. Onko sinulla suosikkitaiteilijaa? Kyllä, nautin Ludovico Einaudin musiikista. Hänen melodiansa ovat rauhoittavia. Oletko koskaan yrittänyt työskennellä hiljaisuudessa? Minulla on, mutta minusta se on vaikeaa. Tarvitsen taustamelua. Entä luonnon äänet? Luonnon äänet ovat myös hienoja. Lintulaulut voivat olla erittäin rentouttavia. Käytätkö mitään sovelluksia musiikkiin? Oppitunti 31. Unelmamatkakohteet. Hei, Anna. Missä unelmakohteessa haluaisit käydä ystävän kanssa? Haaveilen vierailusta Japanissa. Kulttuuri on kiehtova. Mikä kiinnostaa sinua eniten Japanissa? Ruokatemppelit ja vieraanvaraisuus. Haluan kokea kaiken. Oletko tutkinut nähtävyyksiä? Kyllä, haluan vierailla Kiotossa ja Tokiossa. Heillä on niin paljon tarjottavaa. Mitä aktiviteetteja haluaisit tehdä siellä? Haluaisin kokeilla sushi-valmistustunteja. Se kuulostaa nautinnolliselta ja opettavaiselta. Se on erinomainen idea. Haluaisitko tutustua myös luontoon? Oppitunti 32. Vaikuttava kirjoittaminen. Hyvää päivän jatkoa, Anna. Mikä kirjoitus on vaikuttanut sinuun? Kirja Kill a Mockingbird muutti näkökulmaani oikeudenmukaisuuteen. Se on klassikko. Mitä opit siitä? Empatian ja muiden ymmärtämisen merkitys. Se resonoi syvästi minussa. Miltä sinusta tuntui? Se avasi silmäni yhteiskunnallisille asioille. Tunsin sekoituksen vihaa ja toivoa. Mitkä tarinan näkökohdat erottuivat sinusta? Atticus Finchin hahmo on inspiroiva. Hän ilmentää moraalista voimaa. Motivoitko se sinua ryhtymään toimiin? Oppitunti 33. Itsehoidon taide. Mikä on tapa harjoittaa itsehoitoa, joka on ilmainen? Nautin kävelystä luonnossa. Se rauhoittaa mieltäni. Kuulostaa virkistävältä. Mitä huomaat kävellessäsi? Huomaan puita ja lintujen ääniä.
Luonto on rauhallinen. Oletko huomannut, että se auttaa stressiin? Ehdottomasti. Se tyhjentää ajatukseni. Entä sinä? Meditoin kotona. Se on ilmainen ja erittäin rauhoittava. Meditaatio on voimakasta. Kuinka kauan meditoit? Meditoin 20 minuuttia joka päivä. Se keskittää minut. Oppitunti 34. Hätävalmius. Mitä pidät autossasi hätätilanteita varten? Minulla on ensiapupakkaus. Se on tärkeää turvallisuuden kannalta. Se on viisasta. Mikä on mielestäsi välttämätöntä pakkauksessa? Laastarit ja antiseptiset aineet ovat ratkaisevan tärkeitä. Entä sinä? Pidän taskulamppua ja vettä. Ne voivat olla erittäin hyödyllisiä. Ne ovat älykkäitä esineitä. Miksi pidät taskulamppua? Se auttaa sähkökatkojen tai renkaiden rikkoutumisen aikana. Olet oikeassa. Se on käytännöllinen valinta. Ole aina valmis. On parempi olla turvassa kuin pahoillani. Oppitunti 35. Pakkaaminen on helppoa. Miten valmistaudut matkoihin? Pakkaaminen voi olla haaste. Minulla oli tapana kamppailla pakkaamisen kanssa. Nyt luotan tarkistuslistaan. Kuulostaa fiksulta. Mitä tarkistuslistallasi on? Listaan ensin olennaiset asiat, kuten vaatteet ja hygieniatuotteet. Sitten lisään vempaimia ja välipaloja. Se on hyvin organisoitua. Onko sinulla menetelmä vaatteiden valintaan? Kyllä, valitsen asu- ja matkan keston ja aktiviteettien perusteella. Suunnittelen mukavuutta. Mukavuus on avainasemassa matkoilla. Mitä muuta sisällytät? Pakkaan monipuolisia esineitä. Huivi voi olla huopa tai muotiasuste. Se on fiksu temppu. Kokeilen sitä seuraavalla matkallani.